Minä on tullut suuhun, sinä oot tullut muuhun. Äite pani mun Suomeina maahan. Jos sen suva saa, mulle tulo suuru. Ja se on niin äireellenkin paha. Tiri-ti-ti-tiina, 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 ti-ta-ta. Tiri-ti-ti-tiina, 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 ti-ta-ta. Pitääkö mun sanoa nimenikin oikein? Anna Perälä Kauhavalta, enkä mä muulta kehtaisi ollakaan. 18.2020, täytän kohta 100 vuotta. Mä oon kieltäytynyt kaikista juhlallisuuksista ja niin kuin en teitäkään haluaisi ottaa vastaan, mutta tää on tämmöstä satavuotiisiin kohdistuvaa väkivaltaa näköjään. Mä piruilen tässä vähän. Mä asun täällä Vorsassa ja olen asunut jo melkein 100 vuotta täälläkin. Kaikki täynnä paikat. Ajetaan tuonne peräkamariin. Siellä on Juhani. Juhani. Se on papin poika, Tammelan papin poika, joka on täällä. Se on täällä ollut töissä ainakin. Missä sulla nämä onnealamput? Se on siellä tietokonehuoneessa, siellä ylhäällä. Sä kyydin vai tulit sä itse? Ei, kun mä ajoin itse ja noi filmas mua. Kato, mä oon 100 vuotta. Mä tiedän. Niin. Tämä on semmoinen, niin kuin, mikä vastaa vanhaa 40 wattin etulamppua. Riittääkö se, että sä tiedät sen suunnilleen? Joo. Niin riittääkö se sitten? On semmoinen, mikä vastaa 60 wattista, vähän kirkkaampi kyllä. Jos. No en mä nyt semmoista vissiin. Kokeillaan tätä. Mä haen sitten seuraavalla kerralla sellaisen. Semmoinen laitetaan kyytiin sitten. Kiitos. Noin, ole hyvä. No, hei. Joo, hyvää päivää. Samoin, kiitos. Härkleidi och härnöje, härdikkundikkun, härdakkundakkun. Härkleidi och härnöje, härdikkundikkun, härdakkundakkun. Enkä mä muista sitä muuta kuin tämän verran. Täällä on iloa ja huvia ja täällä on dikkundikkun ja dakkundakkun. Ei se sen kummempaa ole se sisältö. Mä oon tämmönen pantavanki, kun mä oon tämmönen veteraani. Ne laskee, että kun mä oon 100-vuotias, niin mun täytyy olla näin valvottu. Ja tässä on semmoinen hälytys, että jos mulle tapahtuu jotakin, mutta tätä vaan painan, niin tänne soitetaan. No, ei tässä sitten muuta kuin odottaa vähän. Jos tätä sinkkuutta ajatellaan, mä oon aina todennut, jo pienenä kersänä mä, mun veli aina sanoi, että en mä tuu Annan kanssa samhan valokuvan, kun se on niin ruma ja laiha ja vanhan näköinen. Niin tämä on syöpynyt mun sydämeen, en mä pyrkinytkään mihinkään. Ei ole lapsia eikä miestä, eikä näin ollen perhettäkään.
Eikä ollut aikaakaan, on aina ollut niin paljon töitä, että... Mä niin olisin valmis ollut menemään jo vaikka kuinka kauan sitten, sen jälkeen kun mun vanhempani kuoli, niin ettei mulla oli, niin olisi mitään surua ollut, niin sen jälkeen mä olisin valmis ollut menemään, koska vaan, mutta kun ei pääse. Kun me ollaan niin erilaisia kuin ikäinen voi olla, kun sä tulit ja sanoit, että sä viet, suunnittelet omia syntymäpäiväjuhliasi. Joo. Niin. Kyllä. Mulla ei tosi mieleenkään. No mä en ole koskaan juhlinut niin kerran elämässä edes. Eikö sulla sama? En mäkään. No niin, no kerran elämässä voi juhlia. Niin. Eikö? En mä tiedä. Ei mitään tarvita. Ei meitä mitään tarvita. En mä ole mukana siellä. No niin. Matkakertomuskirja. Vuodelta 1957, 15. päivä kesäkuuta, Anna lähtee naisystävänsä kanssa Eurooppaan, eikö niin? Joo. Ennen piti olla siviilivaatteet, sitä paitsi vielä, ettei saanut tämmöisillä haalareilla vaan olla matkassa. Miten siviili, siis hame päällä vai? Siis hame, että niin. Että niin, ettei saanut pitkiä housuja olla vai? Niin. Tässä vissiin Margareetta sukeltaa. Kyllä se on musta pilakuva. Vai niin? Vaikka mä itse sen oon piirtänyt. Jaha. Ehkä Kardajärvellä vai? Joo, se oli Kardajärvi. Niin. Kyllä. Ja. No, siinä on kuvattu teltta. Voimistelun opettaja huolehti siitä, että harrastettiin voimistelua. No niin. Teltassa. Aamuvoimistelu. Tuosta on joku leikattu pois, mutta minkähän mä oon leikannut. Niin onkin. Siinä on näköjään yksi sivu sensuroitu. Hei, hei. Otetaan millimitähti tuloa. No päivää. Otetaan takkia pois ja... Noin. Sitten ihan taakse sinne. Saa kunnon asennon. Noin. Onko sulla juhlia tulossa? No ne kehuu, että 100 vuotta tulee, on täynnä kohta. Joo. Ja sitä kaikki ihmettelyä. Niin. Mä olin niin sairaaloinen pienenä kakarana, että ne kaikki sanottiin, että tuo kauan elä. Anna, joka on aina kipiä, sanottiin. Ai jaa. Meillä oli muut terveitä kersoja. Onko paljon vieraita tulossa, tiedätkö? En tiedä. En tiedä. Mm. En mä oo ketään kutsunut. Niin. Mä olisin mennyt piiloon, kun mä olisin ymmärtänyt tämän. Olisi ollut piilopaikka. Onko ketään käynyt katsomassa, onko tullut mitään kotona, ei mitään sattunut? Että oot kuitenkin ei pärjännyt siellä. Mä oon, asun siellä. Niin, niin. Mä oon tämmönen panttivanki, vai mikä se on tämmönen Niin, mua käydään katsomassa joka päivä ja katsotaan, onko mulla, olenko mä muka syönyt aamupäivälääkkeen ja olenko iltapäivälääkkeet. Ja mä oon tämmönen vahdittu olento, niin kuin koira. Noi. Taas tulee vähän tällaista kylmää. Nestettä päähän. Mitä se on? Tää on tämmöstä. Onko se voita vai? Ei ole voita. Hetken aikaa vielä siinä ja kikkuraa tuli. En mä oleta, että mä saan mitään lahjoja. Mitä mua enää kannattaa lahjoa? Pannaan narkkuun tässä sitten vähän ajan päästä. Siinä kaikki lahjat. Menisikö näillä yhdet juhlat? Joo, mä sanon niinku entinen flikka, että voi mua. Sä kasvoit neito kaunoinen isäsi maajassa. Kuin kukka kaunis suloinen vihreällä nurmella.
kiitos, kiitos. Onnea. Kiitos. No niin, terve. Terve. Aatella onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Sä oot yhtä pirtien näköinen kuin ennen. Koitan olla. Kaunis. Tää on vanha, vanha. Onko? Joo. No niin. Komeron pohjalta löydetty. Joo. No niin. Kiitos. Joo, jatketaan. Tunnetko? Nämä on tuttu. No niin, moi. No. Kiitos, kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Ja mä en edes kun osaan ajatella, että sinä olet tämän ikäinen. Mä ajattelin, että niin. Sä oot kuule vasta joku 90. Ei, kun tämän ikäinen mä oon. No nää on tämmöisiä sukulaisia, joita oli mukava tavata, kun ei koskaan en tule tapaamaan enää. Niin oli mukava nähdä. Kaikki tunnistit vanhemman väen. Panin loput arvaamalla. Ai loput arvaten. Niin. Mikä nyt tää? Nyt on urakka, Anna. Oi. Puhaltaa ne kaikki sammuksiin. Kiitoksia paljon, kiitos teille kaikille, jolloin on komia ääniä, laulutte noin komia.